Sit ruotsi. Kaksi pätkää taas. Älä vaan sano, että on se sama helvetti. Eihän kun niin, tää taitaa olla se mettä. Joo, just tää. Muistin tosta nimestä. Tässä mä saan hirveen kaulan, kun mä vedän tän. Ainakin viimeksi. Go. Right four long, titans, 40. Left five, 70. Right five into left six, 50. Left three and right six long, 80. Crest into right six and left six, 80. Left six minus, very long. Into right four plus long, into left six, 110. Right four plus, into left six plus, 170. Right five long. Left five long, and right six, 70. Holy shit, mikä mutka. Se oli vähän riski. Riskillä meni. 4 sekuntia lisää etu. Matkaa nyt. Left 6 into right 6 and left 5 plus and right 6 80. Mietin saakohan tuo sumua ollenkaan pois. Sumua on vähän tyhjä. Ois kiva nähdä tuonne ihan sairaan pitkin. Right 6 plus and left 5. Right 6 and left 5 tightens into right 4 plus 50. Left 6 over bump into right 6 plus 40. Left 6 100. Yo, mikä big jump matka. 50. Jump. Caution. Right 6 plus over bump 60. Right 6 and left 6 long 120. Left 6 long, tightens 4, finish. Tää on jotenkin niin jännä pätkä, et ei helvetti. Vauhti on ihan jumalattomasti ja sit just sellaisia mutkia, että siihen... Siinä niinku joko selvii tai sit et selvii meidän. Et ne pystyy ne mutkat ajaa tosi kovaa, mut sitten siinä on aina se riski, että vetää päin helvettiä. Onks tää nyt väärään suuntaan? Tai toiseen suuntaan se. 3, 2, 1, go. 140. Muistaa, onks tää se... Caution, left 2 and right 650. Jaa, tää on taas tää. Miks se ikinä toiseen suuntaan? Tää on kolmas kerta, kun mä ajan tätä pätkää niinku tän kareria aikana. Missä ne loput Ruotsin radat on? Right 6 long into left 6. Mä oon ajanut vaan näitä kahta, mitkä nyt on ollut. Left 6 long and crest 80. Nyt on vittu vielä 4 lisää periaatteessa. Left 6 over bump and right 6 opens 140. Left 4, 60. Right 5 minus 160. Right 6 tightens 60. Left 4 over crest and right 4 plus 200. Aha, nyt no kivi jutut on aika jänniä niinku... No onko seiniä? Luulis, et se auto lähtis kiipeen niitä, mutta ei se lähde. Right 4 into left 5 opens 50. Minä kattonut tän auton sisusta. Crest 50. Left 3, 50.
Joo, hyvin huomaa, että on tuota eri vuosimallia. Eri vuosimallia kuin toi... Toi Dirt Rallin, se lansi. Se, se Dirt Rallin versio on 60-luvulta. Ja tää on taas 70-luvulta. No oikeastaan aika ääripäät niin kuin kehityksen mukaan. Tässä on sisustakin tollanen vähän 70-lukumainen. Ja sitten just siinä tuo Dirt Rallin versiossa taas niin 60-lukua se sisusta kuin voi olla. Siellä kyllä tässä oli niin jotain just tollasi uudehkoa laitteistoa tuo sisällä. Nyt Dirt Rallissa on se ihme vaihteenvaihtovalo ja sitten se niin kuin mikä vaihde on, niin se laite on ainoa oikeastaan, mikä on uutta. Dirt Ralli autos. Tää näytti vähän uudehkolta muutenkin. Taas noin helvetin tolvat vaan ilmeisesti. Onko se silleen, niihin pitää vaan ajaa? Kolahtaa sit niin ilmeisesti kokonaan tänne. Mitä se olisi sillä lailla puku? Right 6 long. And caution, left 3 minus cut into right 4 long opens into left 5 40. Left 2 long 60. No, nyt rupeaa menee ajan ihan lähellä. Right 2, 250 over crest. Right 5 plus opens, 340. Right 4 plus, 200. Right 4 plus 40. Left 5 and right 6 into left 6. And bump caution, left 6 long, tightens 3. Right 6 and left 5 and right 6 minus over crest. Finish. Nice! Paljon mä sain, kun mä voitin tän koko paska? 12, niin. 12, niin. Olis luullut, että no, sinänsä sekin aika helvetisti, mitä mä sain noista yhteensä, mutta... mä unnokkasin Grande Punto event. Tuu 100 tonnia tostakin. Näistä on ihan helvetisti, mutta kyllä on niinku... On ne vaikeitakin. Ois sinne... Joo. Ehkä viimeisen ajan. Juu, mulle tuli pieni probleema tässä, että mä käynnistin pelin uudelleen. Ja mä huomasin sellaisen asian, että mulla oli mennyt reputationi nollille. Nyt se on 100, koska mä oon ajanut yhden kisan päin vittua, mutta... Kuitenkin, reputationi meni nollille, eli suomeksi resetoi nämä. Ja se resetoi kaiken muunkin. Mä tutkin asiaa monta tuntia, väänsin sen kanssa ja... Mä en edes helvetti tiedä enää, mitä mä tein silloin, mutta nyt se kuitenkin toimii, niin mä en enää koske siihen. Joten jos
mä oikein muistan, me vedettiin tää loppuun. Joo, me vedettiin tää loppuun. Eli seuraavaksi on Class 4 ja sitten A8. Mä en aja näitä uudelleen nyt. Nyt ja mä annan ton reputation olla tolla, että se on toi noin vähän, mutta mä en tuo ajan näet nyt uudestaan. Ihan syystäkin. Et rahat se pitää. Et noi rahat on tallennettu toiseen filuun, mikä tallentuu eri paikkaan, mutta sit toi niinku kareeri eteneminen on sitten se, mikä on se ongelma. This category inaugurated one of the most exciting periods in the history of rallying. For the first time, the cars were modified to maximize racing performance, and fans were treated to a series of unique, spectacular vehicles. Models like the multi-award-winning Fiat A31 Abarth Rally, and the Renault Alpine A110, or the Lancia Stratos HF with its V6 engine. These cars put rallying in the spotlight, showing the whole world just how spectacular this discipline could be. Yep. Mun yhdet lemppari, tuossa on kaksi mun yhdet lemppariautoista. Renault Alpine ja sitten Lancia Stratos, kummakin haluaisin omistaa. Tällaisen Lancia Stratoksen saa ostettua sellaisen kittiautoversion, mikä on Toyota MR2 pohjalle tehty ja sitten siihen vaihdettu, sä saat valita siihen. Olikohan se Lancian koneita ja sitten myös noiden Alfa Romeoiden koneita, jos mä oikein ymmärsin. Mut kuitenkin se oli jotain 40-50 tonnia, se kittiauto. Ja mun mielestä niitä ei saa Suomessa ajaa liikenteessä. Mut taas jos löydät aidon ostat, mikä maksaa 400-500 000, niin sit sillä saa ajaa Suomen liikenteessä ihan hyvin. Joo, siinä kun mä testasin tai yritin saada sitä peliä toimiin, niin mun krediitit hyppäs yli 100 000 ylöspäin, koska mä ajoin samaa kisaa koko ajan. Ja niistä sai jotain 20 000 mun mielestä, jos voitti ja tällään, mut mä en aina voittanut, kun mä perseeli. Ja sen takia mä ostan yhden extra auto, ja mä päätän, että mä ostan tän ekstrana, ja sit mä ajan tällä. Nämä molemmat autot, tää Alpine ja sitten tää Stratos. Molemmat on sellaisia, millä mä haluaisin nyt ajaa. Ajaa, mutta täytyy katsoa tätä Alpinea myöhemmin. Mä haluan tuolla Stratoksella eka ajan. Ihan kun se kuulostais pelissäkin tuolta. Tää kuulostaa helvetin hyvältä. Paitsi et toi ei ollu ollenkaan Lancian kuulosta. Toi ei todellakaan ollu Stratos. Mikä vitun auto ne on ottanut sinne tilalle? Mä haluun nähdä miltä se näyttää. Aha, niin joo, se ei oo... Se ei tallenta näitä team-livereitäkään oikein. Eiku? Oliks mulla tää liveri aikana? Taisi olla. Ei helvetissä oo tuu ajat tolla. Tällä. Taas 4 kisaa. Tää ei ihan kuulosta yhtä hienolta kuin aito laite, mutta... Mä ärsyttää vähän, että toi kamera on aika kaukana tosta autosta.
Right 6 plus 60. Right 6 plus 40. Into right 2 long and left 5 70. Helvetti, se meni niin. Left 5 plus 50. Tässä on muuten ihan jumalattomasti voimaa. Left 6 plus 50. Left 6 50. Kokoonsa näin. Right 5 overpressed and left 5 90. Se onkin Ferrarin kone, mikä tuolla on sisässä. Niin ei mikään ihme, että siellä on voima. Mutta kun tää auto on siellä näin matala, niin... Tää oikein tykkää näistä pompuista. Jumalauta! Left 6 into right 5 plus and right 6 50. Right 5 long 260. Right 6 opens 40. Left 6 and right 5 into right 2 70. Caution, right 6 into left 3, into right 6, into se muuten se, Pesö 504, mikä oli yksi näistä nelosryhmäläisistä, mitkä siinä oli valittavana. Right 5 plus long 60. Right 5 over crest, niin, and left 6 plus 60. Se on hienoa, että se on tässä pelissä. Se saisi right olla tuossa Gerrallissa, right sekin on sinänsä aika ikoninen auto, kun... mun mielestä Hannu Mikkola ajoi sillä aikana. Titans of Junction, and right 6 minus 50. Right 4 opens 50. Caution, right 6 into crest, jump 40. Left 5 and right 4 plus opens 50. Pari tuntia näppäimistöllä, kun mä yritin saada sitä peliä savettamaan kareerin. Niin nyt ei enää osaa ajoa tällä ohjaa. Se on hyvä, kun mä ajoin näppäimistöllä yhden kisan. Niin mä ajoin just näillä vaikeustasoilla, mikä tässäkin nyt on tää, että vaikein vaikeustaso, mitä tää pelissä on. Niin Ruotsin pätkällä vedin tuolla Lancia Fulvialla. Niin 23 sekuntia turpaa vedin niitä muita. Silleen vaikeusta se on in my ass siinä vaiheessa. Sitten näissä jossain asfalttikisoissa, niin jumalauta ne ajaa kovaa. Tietenkin se Ruotsin pätkät on tehty tosi. Onko sinne mitään ihmeellistä on mikään hiekka kisoihin tai asfalttiin? Tääkin on varmaan suunnilleen liukkaampi ja hankalampi ajaa kuin Ruotsi. Right 6, 50. Caution, left 5 over jump long, 50. Right 6, 50. En älynyt, että se olisi ollut tollain se mutka. Right 6 plus long, Titans 3, advance 80. Plus 10. Voi jumala. Right 4, 40. Tää auto ei niinku yhtään pysy lapasessa. Right 6 plus 70, right 6 plus. Left 6 plus very long, 50 slowing, into left 2, 50.
Right 3 plus 40. Left 3 plus 40. Tää kyllä tää on aika hankala auto ajaa rallissa. Varmaan IRL:kin aika hankala auto ajaa. Right 5 long 40. Oli tossa 280 että voimaa. Auto painaa sen 780 kiloa. Left 6 into right 5 minus opens into left 6 long 60. No takapaino sit jarrua ärsyttää. Mitä helvettä? Pitäis varmaan säätää täytä. Vois kokeilla säätää. Seuraavalle. Ei kun niin se ei anna välttämättä seuraavalle pätkälle säätää. Niin. Paljon mä oon jäljessä. Oli 11. 14 sekuntia. En tuu voittaa. Eikö niin joo? No saa nähdä, voitanko tätä championshipia, koska siinä on se piste se järjestelmä. Mun pitää aika korkealle loppujen lopuksi varmaan päästä tää niinku tällä pätkällä. Oi se on tää pätkä. Joo ei se ei anna säätä ja auto. 3, 2, 1, go! 40, left 6 and right 6 long tightens. Caution, left 6 plus, slowing into hairpin left. Right 5 minus, 90. Left 3 minus, 40. Left 6 and right 4 long tightens 100. Left 6, 50. Caution, right 6 plus and left 6 tightens, 40. Right 6, 40. And right 5, 80. Right 6 long, 90. Left 5 and right 6 into left 3, 40. Right 6 and left 4 plus 60. Right 5 opens 50. Right 6 plus and left 6 plus and right 6 plus 70. Caution left 6 into hairpin right into left 6 40. Right 6 plus and left 6 plus 160. Right 6 plus long, 40. Left 4, 170. Left 3, 40. Right 4 and left 3, don't cut. And right 6 plus. Left 6 plus, 70. Vittu tää on nyt. Mun mielestä toi tuli viimeksikin sillä... Millä mä ajoin? Taisi olla GT-kasvattuna, millä mä ajoin tän viimeksi. Ja silloinkin tuli se ilmi, että on matka. Pitäis saada etumatkaa ihan pirusti. Right 6 and left 6 very long tightens, 50. Right 2 and left 6 plus, 70. Nyt tullaan tälle hienolle alueelle. Right 6 plus and left 6 plus very long. Right 6 plus, left 5 into right 3 plus opens. Left 6 plus, 40. Right 6 minus 40. Left 6 plus. Tää helvetti tuolla ihan ylhäällä jotain mainoksia teki. Meniks tää tiesi? Caution, left 2 minus 50. Right 6 plus over crest 70. Meni. Left 6 minus 50. Right 6 and left 6 very long tightens 50. Right 6 plus, 220. Caution, right 2 into left 3 long opens, 80.
right 6 long and left 6 40. Right 4 plus 60. Left 6 and right 3 and left 4 opens. Right 6 plus and left 6 plus long 120. Right 6 80. Right 6 plus and left 6 plus 170. Left 5 plus 160. Right 5 plus 50. Left 5 plus opens 80. Left 5 minus 70. Right 6 plus 80. Right 6 plus long 130. Caution, hairpin right. Left 5 plus 100. Right 6 plus slowing into hairpin left 110. Tässä me menetin aikaa tässä paljon. Se oli viimeinen mutka. Periaatteessa. Ei mene ihan putkeen. Neljäs. Mä jäin 7 sekuntia yhteensä. Se viimeinen mutka, niin vittu 3 sekuntia lähti siitä ajasta. Joo, lol! Vittu! Pitkäsin toi pisteet sun perseestä. 2, tai siis, et se pisteet jos muuta olisi perseestä, mutta 2 kisan. Niinku periaatteessa tää championship kestää 4 pätkää. Ja 2 kisaa, niin... Car settings. Brakes. Niin, brake bias. Takana. Mikä tän on vanteet? Mä en edes tiennyt, että Stratoksessa on tällaiset vanteet. Sen mä ainakin huomasin, että nuo renkaat on ihan saatana ylisuudet. Miten sitten noihin kaariin mä paljon mahtuu? Mä taas tää pätkä. Nyt alkaa oikeesti kyllästyä tähän pätkään. Tää auto ei mene yhtään suoraan. Koko ajan joutuu vastaohjaamaan tossa suoraan. Tuo oli kyllä oma virhe.
Aivan liian ylikovaisin. Right 4 plus 180. Left 5 plus into right 6, very long, tightens 4. Right 6 plus 100. Left 5 plus and right 6 long, 130. Left 5 long, tightens, 50. Right 4 plus, 70. Left 5 minus and right 5 tightens. Mitä niinku alkaa onnistua, kun on jarrut ja takapainot. Mä en ymmärrä, miksi siellä on takapainot ja jarrut tehty. Ei kukaan helvetin halua takapainot. Käsijarru on sitä varten, jos tarvii takajarru enemmän. Mä oon ainakin aina rakentanut etupainoiset jarrut. Silloin toi perä ei lähde tulee niin helposti niinku keulan ohi. Tietenkään sitä ei saa liikaa etupainoiset laittaa, muuten sulle ei minkäänlaista ohjattavuutta eturenkas. Eikä saa auto pysähdy muutenkaan niin hyvin, jos siinä on vaan kahden renkaan voima. Right 5, very long, tightens, 150. Left 6 plus over crest, 500. Caution, jump into left 6 plus, 200. Left 6 plus. Jos pitää vetää vaan kasvoista. Finish. Tää on tää loppusuora. Yllätään paljon toi auto hajo. Eikö niin, mä vedin sinne pöpelikköön. Ja mikä ihme, et se hajos. Harmi, kun se on niinku näiden kisojen välillä, niin on pistesysteemi, eikä aikasysteemi. Sitten mä olisin niin johdossa nyt ajan perusteella, mutta ei pistesysteemin kanssa sitten. Varmaan voittaisin tää koko ralli, jos se olisi niinku aikas, niinku kokonaan ajan mukaan. 3, 2, 1, go! Right 6 and left 5, 40, left 3. Champions, kun voittaa eniten pisteet. Right 3 minus and left 5 minus, long tightens. Olis pitänyt johonkin toiseksi tai johonkin siihen tuolla. Olis ollut jotain mahdollisuuksia ehkä päästä right ykköseksi. Right 4 plus into left 5, 40. Todennäköisesti varmaan kolmassa. Jos mä voitan tän ralli. Right 6 minus 40. Left 4 and right 3 plus over bump. And left 3 plus. Caution, right 5 minus over bump, 40. Caution, right 2, 30. Crest and left 4 plus long, 40. Right 6 and left 6 very long, 30. Left 5 over bump, cut, 40. Right 6 long, 150. Left 6 very long over crest. Caution, right 6 over crest, 160. Right 5 plus and left 5 and right 6 minus. Caution,
medium left 6, tightens 4, a medium right 3. Right 6, very long, 130. Left 6 minus, caution, keep right over crest to left 6, keep out. Right 6 plus, left 6, right 5 plus, and left 4 plus, 40. Left 5 plus, and right 5. Left 6 long tightens. Caution, bad right 2 tightens. Left 5, 40. Left 5 opens over jump, 40. Ah! Right 6, left 6, and right 5 yes. Minus long. Left 4, 70. Jotenkin nää hiekka ja lumi. Right 6 minus and left 6 plus. Lumi, nää rallit, nää on niinku... Tuntuu, että nää on liian helppoja. Ja sit ne asfaltti... Kisat on sellaset, että ei helvet. Right 5 and right 4 opens. Left 5. Finish. Toiseksi tulin kokonaispisteessä. Ja näette se näyttänyt noin kokonaispiste. Vaiko nyt se näyttää? Mitä vittua? Eikö se antanut mulle reputationi ollenkaan? Onks tää nyt ihan saatana rikki? Ei, kyllä se antoi. 54 700. Mulla taisi olla jotain... Paljonkohan mulla oli? Aika paljon. Koska näistäkin saa... 5600... 47800 tosta. Kyllä mulla taisi olla... Olla parisataa tuhatta ainakin reputationi. Sitten on taas gatewayta. Oo, yötä. Vihdoinkin jotain uutta. Toi muuten näyttää aika helvetin pimeältä. Tää muuten on pimeä. No ei enää sit. Se on näissä tietyissä kohtia helvetin pimeä. Uusi rata ja pimeätä. Ui helvetti. Left 4 long tightens, 60. Right 3 minus and left 3 plus. Mä yhtään muista, et pitiks tää niitä jarrua sekoksia tässä autossa. Right 6 and left 4 tightens. Tuntuu, et ei. Right 5 tightens into hairpin left, 70. Right 4 plus, 70. Left 4 minus 70. Right 3 into left 4 and left 6. Right 4 70. Right 4 and left 3 plus into hairpin right 40. Right 6 and left 6. Left 3 plus. Right 4 plus 50. Left 4 and right 5. Right 4 minus 50. Left 5 and very long 60. Left 5 50. Left 4 and right 3 minus and left 3 long tightens 90.
5 long and left 5 50. Left 5 80. Right 2 minus and left 5. Right 3 and left 3 plus. Right 3 into left 3 into right 5 and left 6. Ah! Auto pysähdy. Right 5 100. Right 2 plus long. Right 6 to left 3. Ei taaskaan, right mitä vittua? Left 3 minus and right 6 into left 3 minus. Ei viittis kuitenkaan lukita noit renkaat. Left 6 plus 40. Right 5 and right 3 minus. Left 6 and left 3 minus 50. Right 3, 40. Right 6, 60. Left 2 opens and right 4 and left 4 long. Right 2 plus opens long and right 6 into left 3 minus. Right 5 and right 3 opens. Right 4 into left 4. Right 5 into left 4 into right 3 and left 4 minus. Right 3 40. Just tällaista perus ranskamaista vuorista. Right 3. Left 6 into right 5 plus and left 4 long tightens. Aha. Joo. Suomen puskattu otu tänne. Mutta joo, siinä kun mä tota testasin, yritin saada toimimaan tätä peliä. Niin näppäimistä alkoi ajoa, niin mä menin sinne ihan päin helvettiä sinne pelikköön. Niin tota, tuli huomata, että se on damage-systeemi. Mä en aika tiedä, että pääsikö se korjaa sitä damagea ollenkaan vai korjantuiko se automaattisesti sitten päivien välissä, mutta mun rupesi ainakin toi eturengas heilua kuin hullu molku, mikä demossakin tapahtui, mutta se ei sitten loppujen lopuksi kuitenkaan vaikuttanut ajan hirveästi. Left 3 and right 5. Right 4. Left 3, 40. Aha. Just ollaan right paikkaa oikeesti. Fysiikat ei oikein tykännyt siitä, että mä ajan sen reunan. Tai no mä olin jo reunan yli, mutta mä tulin takas. Right 3 into left 4 into right 2. Vähän noin puskat leijuu tässä vieressä. Ihmeltä on niinku... Kuka helvetti näitä testipelaa, kun... Right 4. Mä niinku leijuu noin. Left 5 into right 4. Puskat tossa ilmassa. Left 3. Right 6 long, tightens 4 and left 4 minus. Right 5 and left 6. Right 5 and left 5. Right 3 and left 6. Right 5 and left 3 plus and right 4. Left 6 into right 5 into left 5 into right 5. Left 4 long and right 5. Right 6 150. Sekin meinas olla lähellä. Left 5 into right 6 and left 5 plus. Right 5 minus long. Left 4 and right 5 long and hairpin left. Mä en mennyt pimeällä kattonut sisätiloa. Tässä autossa on muuten yllättävän hieno näin sisätilat, joissa autossa on liian yksinkertainen. Ja oi, tässä tää tyyppi jopa kattoo tota rattia päin oikein. Right 5. Jossain autoissa se on vinossa toi kuokunut. Left 3 plus into right 3 and left 4. Right 5 plus into left 6 and left 3. Right 3 plus, right 4 and left 6, right 5 and left 5 plus, into hairpin left, into right 3 plus,
and right 4 and left 4, 50. Left 6 long and hairpin right into left 5, 70. Right 5, finish. Ei se auta ainakaan pahalta näin. Joku valo vaan näki. 44 800 tosta. What? Why? Minkä helvetin takia se niinku 44 tonnia antaa mulle? Vai onks tää sillä, että niinku tää nyt... Tää peli nyt valmistelee mua tota... A8-luokkaa varten. $12,000 ykkös siellä. What? $160,000 tosta rallista, jos se voittaa. Tää taitaa olla kahden päivän juttu. Joo, 2 days. Ensimmäisiä kahden päivän juttuja. Onko ihan järvet? Mitä vittu, mä sain 48 000 siitä. Vai onks nyt bonukset ihan järjettömiä? Toski olisi saanut 194 400. En tiedä. Mennään ajaa tää porttisysteemi. Ei nyt meikkää senssiä, koska se olisi myynyt oikein nelinkertainen. Se olisi itse asiassa nelinkertainen toi bonus. Tää nelinkertainen määrä rahaa, mitä se itse kisa ilmoitti. 3, 2, 1, go! Ei mulla voi bonukset olla noin hyvin. No se lähti ihan päin vittua. Tää on taas takapainoiset jarrut. 3, 2, 1, go! Tässä oli tää ulkolinja. Ei tää niinku tää auto ei yhtään. Se on aina vähän kovempaa, jos haluan vetää tätä uudestaan, jos mä sanon. Mä sain kultaa kuitenkin. Just. Tossa mä saan 28 500. Paljon se näyttää se itse kisa. Nää, niin se ei näytä enää paljon mä saan, koska mä oon voittanut sen. Ihan perseis mut. Niin se näyttää nyt pienemmän määrän, kun tossa on 12 000. Niin joo. Kata, kun mä voitin sen, niin nyt se näyttää pienempää määrää. Toki varmaan silleen, että heti kun mä voitan, niin sit se lähtee pienemmäksi. Toi Finland Rallin mä jätän viimeiseksi. Go. Voi nyt saata.
mikä reitti. Ei toi penalti oo ees paha. Eihän toi penalti oo ees paha. On se sit loppujen lopuksi sittenkin paha. No joo. Aivan sama. Luulin, että se oli aikaa se penalti, mutta ei se ollutkaan. Se taisi olla pisteet. Mike speak. Oo, mediumi. Tää on niinku puolet Pike Speakista. Kuitenkin se on silleen, että ne antaa ajaa sen ihan koko versio vasta sitten, kun sä pääset ajaa siellä lööpin laitteen. Nää Pike Speakitkin on tehty vähän liian helpoiks mun mielestä. No, sitä ei tiedä kuvasti, että kun ajaa kaikki Pike Speakit, mutta näillä näkymin nää on vähän liian helppoa. Tietenkin nytkin jos teet yhdenkin virheen, niin se on siinä. Tuo 4 sekuntia häviää aika nopeasti. Tossakin laitoin liikaa voimaan tuota. Tuli ulos siitä mutkista. Muuten huomasin, että noin auton kuraläpät on muuttunut. Nyt kun mä oon asfaltilla. Hiekalla noin sellaiset isommat. Jos mä oikein muistan. Niin, plus 6,5. Miks
nää nyt menee ihan päin helvettiin tän auton kanssa? Mä haluun uudestaan vittu tässä. Siis... Nää menee niinku... Niin tuollas pientä sellaista ihan... Pientä paskaa toi, että... Tulee tollain virhe. Yksinkertaisesti sä et voi mitään sille, jos auto lähtee tollain pyörähtämään, niin sä et voi tässä pelissä tehdä yhtään mitään sille. Ainakaan ohjaimia. Tää on vähän kuin GT-legends. Oikeesti sun pitäis pystyä... Tää olla edes mahdollisuus niinku... suoristaa se auto, mutta ei. Tässä se ohjaus on niin hidas, että ei niinku mitään mahdollisuuksia. Tietenkin se on tarkempi se ohjaus silloin, kun ajat tälläin, mutta... Mutta mäkin kun ajan, niin en mä suunnilleen edes käytä koko tattia hyväksi. Mä ajan silleen pikkuhiljaa. Mä en töki sitä tattia ollenkaan. Vasta sitten kun pitää vastaohjaa, sit mä tökkäsin, mutta tässä pelissä se ei oikein auta mitään. Kun se ohjaus tulee niinku sekunteja jälkeenpäin. Vedät ratin niin sanotusti tappiin, niin renkaat tulee vasta myöhemmin. Mä 2 sekuntia melkein hävisin tolle edellisen etapin. Holy shit! Mitä helvettiä tää? Niinku eka etappi, niin ei vittu, me jäädään melkein 6 sekuntia jälkeenpäin. Ja nyt sitten ne tulee tuolta kun viimeis päivää ohi. Ja mä ajan periaatteessa, en mä riskillä ajan, mutta mä ajan ihan saatanan kovaa. Jep. Mitä helvettiä? Miten vitussa ne sitten ajaa, jos ne yhtäkkiä ottaa niinku... niin helvetisti kiinni? Kun se eka etappi on just sillain, että sitä ei... niinku edes hitaammin viitti ajaa. Se on niin helppo se eka etappi. Tuonne mutkiikaan voi ajaa hirveän paljon kovempaa. En tiedä.